tänään me pelataan Reloadia. Ei se kuule. Ranked. Ei se kuule. Ymmärrän. Ole hiljaa ja laita ready. Ok. Alalalava. Otetaanko joku haaste, Lenni? Joo. Mut sun ääni ei Otetaanko kuulu. Otetaanko pumppuhaaste? Ok. Pump shotgun haaste. Otetaan pumppuhaaste. Saa käyttää pelkkää pumppua siis aseena. Joo. Mut me saadaan Ei ottaa se- hiili ja movementtiin normaalisti. Joo, mut pumppu pitää olla. Ei se ole muuta. Lenni, älä. Joo. Oikeesti puhu sun normaalilla äänellä. Voi Sun ääni ei kuulu. ihan sama. Ei haittaa. Miksi sä oot lobbies? Ei haittaa. Joo, älä laitaa. Liivaa. Liivaa. Joo. Kuuleeks sä mut? Joo, mut mä en oo vielä pelissä ees. Ok, liivasit kun sä oot pelissä, mut mä laitoin sen vahingossa pois. Voiko sä laittaa paremmin, että sun ääni kuuluis niinku paremmassa vai? En. Miksi? Siksi. Vai? Koska Koska mä- tää on ihan paska haaste muuten, ettei kuulu sua, vaan mua kuuluu. Kyllä se kuuluu mut, koska mulla on mikki päällä. Mut ei se kuulu silloinkaan. Me katso sun videot, vaikka ne ei kuulu mitään sua. Niin, koska mulla on mutel. Ei oo. Noniin, vedä suuskin ja Onko päällä? on tossa. Ei herra jestas. I needed some with some bop in it. Verratko. Laitan joku paremmin skilli. Bar Patrol. No mitä vitsiä. Mulla se muka tolle on kirjoitettu. Lenni. Anna mulle Kogama. Lenni, mihin ländätään? En mä tiedä, anna mulle Kogama häkki. En edelleenkään. Ok, noni. Mihin pitäisi lähteä? Joku missä löytää helposti pumput. Ei mistään paljon. Lagaaks sulla? Ei. Paljon. Ehkä. Asit ja poppi pelaa näin. Pissa. Miks mä oon vedessä? Koska sä oot vedessä. Ja mitä mulle just tapahtui? Mitä Mitä mulle tapahtui?